No niin, ja sit vielä yksi tämmönen lisää päivitysvideo, niin tän on tullut niinku tähän tämmönen kyltti kuin Fleetarin korjaamo et maalaamo. Puhelin 987-56122. Niin, no joo. Sitten tässä oli semmoista, mikä liittyy tää Fleetari itsensä. Onko se nyt on lauantai, se ei oo auki. Mut kuitenkin tuli nyt näytettyä tää, että tää on nyt erilainen, tää Fleetarin korjaamo, et maalaamo. Tää tämmönen kyltti. En tiedä, onko tässä ollut toisenlainen kyltti, mutta tämmönen tää nyt niinku on. Näin. Mitä mieltä olette tosta uudesta kylti ulkoasusta? Sanokaapa se.